No, taustalla minulla on ammattikorkeakoulututkinto liiketalouden alalta ja jonkun aikaa mietin jo sitten jatkoa sille tutkinnolle ja havaitsin tämän sitten lehti-ilmoituksessa aikanaan aikuismasteriohjelmaa, jonka pystyn työn ohella suorittamaan. Työn, perhe ja opiskelijan yhteensovittaminen on omalla kohdallani sujunut hyvin. Olen saanut töistä tarvittaessa vapaata opiskeluita varten ja myöskin perhetilanne on sellainen, että olen onnistunut täällä käymään, vaikka on nyt pienikin lapsi kotona. Et toki tietenkin vaatii pientä sumplimista välillä siinä suhteessa, että saa asiat järjestettyä sillä tavalla, että ei sitten perhekään jää taustalle siinä opiskeluissa, mutta kuitenkin kannattaa aina ainakin aikuismaisterin puolella pitää mielessä sitten se tärkeysjärjestys perheen ja työn ja opiskelujen suhteen. Tyytyväinen olin kyllä ollut opintojen sisältöön. Ja mitä nyt sitten on tässä opintojen rakennetta päässyt seuraamaan ja mitä on sitten kursseja mukana uutta oppia tullut, niin sisältöön olen kyllä positiivisesti. No, ei voi sanoa ehkä yllättynyt, mutta olen positiivinen sen suhteen, että siitä on varmaan jatkossa myös hyötyä. Uskon näiden opintojen vaikuttavan urakehitykseeni kyllä positiivisesti, että tänä päivänä useat ylemmän tason tehtävät kuitenkin vaativat ylemmän korkeakoulututkinnon, jota mulla ei entuudestaan ole, niin tämä tietysti siinä suhteessa avaa paljon ovia. Ja myöskin tietojohtaminen sitten koulutusohjelmana on semmoinen tulevaisuuden ja jo tänäkin päivänä merkitykseltään kasvava aihealue, niin uskon, että siinä olen kyllä vahvoilla sitten kahden tutkinnon miehenä. No, suosittelen maisteriohjelmaa kyllä aika lailla kaikille opiskeluista sinällään kiinnostuneille, koska meidänkin ryhmä on hyvin heterogeeninen, että on opiskelijoiden ikäryhmä on sanotaan 25-50 vuotta ja yhtä lailla miehiä ja naisia ja on eri alueilta on kaupallista taustaa ja on armeijataustaa ja näin, että kaikki ketkä nyt yleensä ylipäätään on sitten kiinnostuneita tietojohtamiseen liittyvistä asioista, niin tervetuloa vaan.